Morjesta päivää, tervetuloa Videospacen, ja täällä on tänään tämmönen spesiaali lähetys. Juu, mä ajattelin, että mä kuvaan tässä tämmösen vähän lyhyen haastattelun kautta keskustelutuokion, nyt kun täällä on paikalla siis tämmönen fix-asiantuntijakeräilijä mies, kollega tuolta pohjoisesta. Moikka, hyvää päivää, Mika Oinas, terve, tervetuloa tänne Tampereelle. Kiitoksia. No niin, hei, mistäs päin sä nyt olitkaan? Tervola. Florida. Suomen Florida. Se on siellä, mitä siinä on lähellä? Se on pohjoisessa, mutta... Rovaniemäkemien puolessa välissä. Joo, eli täältä Tampereelta on ehkä sinne, ja mitä täältä on? Varmaan 700. 700 kilsaa. Eli olet tullut pitkän matkaa. Eli sulla on täällä jotain asioita täällä Tampereella. Aina silloin täällä oot käynyt. Että tämähän on toinen kerta, sä oot käynyt tullut tänne Videospacen toimistoon kyllä vierailemaan. Mutta niin kun, ihan nyt... ookaamassa olen vaan. No niin, hyvä. Niin kuin sanoin, niin sä oot fiksi keräilijä. Siis sulla on paljon videoita, eikö niin? No on niitä kyllä vähän liikaakin kerrottu. Joo, siis niin kuin... Vähän mielestäni mä pidän, että mä oon aika kova keräilee, mutta niin kun mä kyllä väittäisin, että sä oot vielä paljon kovempi. Sä oot varmaan puolet niin kun vielä kovempi kuin minä, mutta kerro vähän jotain, että koska sä oot aloittanut keräilyä ja... No alun perin varmaan 90-luvulla, mutta tuli pitkä tauko välillä. Joo, siis mulla on ihan sama tarina. Siis mä oon aloittanut, siis mun mielestä ensimmäinen VHS, mitä mulla on, niin on Bronxin teurastaja. Mä ostin sen, kun mä olin TET-harjoittelussa, siis niin kun... Tämä mikä peruskoulujen tämä työharjoittelu. Mä ostin sen niillä saamallinen rahoilla, niin sieltä Turtolan citymarketeista ostin Bronxin teurastajat. Ja mä ajattelin, että nyt on kova filmi, mutta ei se nyt ollutkaan. Mutta se jäi hyllyyn kuitenkin ja se löytyy vieläkin hyllyyn. Ja vuosi oli 1992. Ja mulla on ensimmäinen elokuva First Blood, taistelija. Oi. Omaksena. Okay. Se on ostettu, olisiko se 80... 84 tai 83. Okei, no niin. Eli siis sä oot aloittanut jo periaatteessa 80-luvulla sitten. Mulla on elokuvaharrastus alkanut taistelijasta. No niin, ei ollenkaan huono valinta. Se oli aikoinaan, kun täytyy vuosia, niin mummo antoi 100 markkaa synttärilaa ja heti piti päästä ostamaan. 99 markkaa maksoi. No niin. Edelleen löytyy hyllystä. Oi. Ui, sanotaan näin. Joo, siis nykyäänhän sen arvo on kyllä huikeasti enemmän kuin 99. Se oli omaksi nauha. Ai niin, omaksi nauha. Okei, siis on aika hinnakas sitten omaksi nauhaksi, mutta niin kuin, mitähän se olisi euroissa? Se olisi 10, 15, sanotaan niin, pari kymppiä varmaan. Inflaatiot ja muut huomioon, niin huomattavasti enemmän. Niin, pari kymppiä varmaan. Ei se kyllä sitten ollut kauhean halpa. Että... Ne oli kaikki 99 markkaa. No tasahinta. Satkulla saa. Mutta onhan se kyllä hyvä filmi. Ei sitä pääse... Se on vielä leikkaamaton. Niin. En kyllä tiedä mitään maata, missä se olisi leikattu kyllä, mutta niin kuin Suomessa kaikki on mahdollista näissä asioissa kyllä. Kyllä. Että joo. No mitähän sä heittäisit, niin kuin, jos mä kysyn sulta, että paljon sulla on niin kuin leffoja, VHS-ia, niin mitä sä heittäisit? Onko sulla tarkkaa tietoa? No sanotaan, että jos ottaa oman kokoelman ja ylimääräiset, niin sanotaan, että 5-8000 sillä välillä. Okei, 5-8000. Onko nämä niinku, keskityksää niinku kotimaisiin kasettiin? Kyllä, nimenomaan. No, onko ne, sulla soi puhelin? Ei se soi. Ai. Se on viesti vaan. Ai, se on viesti. Okei. Niin onko nämä kaikki 5-8000 kotimaisia vai onko sulla kuitenkin importteja jotain ulkolaisia? No, ei ole kyllä importteja. Ei vai? Ei. No okei, siis siinä on, se varmaan kyllä kattaa aika hyvin niin kuin kaikki Suomessa julkaistut videot, sanotaan niin kuin vuoteen 95 asti tai jotain. Niin mulla on hyvin vähän on 87 jälkeen julkaistu. Joo, okei. No siis mä veikkaisin, että siinä on varmaan niin kuin, alkaa olemaan kaikki kyllä, niin kuin, nimittäin ei niitä niin paljon ole tullut kyllä. Niin kuin. Kyllä sieltä vielä hyviä puuttuu, mutta paljonhan niitä on epävarmaa, että onko tässä julkaistu. Joo, ei mennä asioiden eteen. Mä kysyn sulta vielä, mitä puuttuu ja näin, mutta niin kuin, mitäs mä tähän kysyisin, että miten ihmeessä sä säilytät 5-8000 nauhaa? Nimittäin siis meikäläisellä on, siis mulla on varmaan joku 3000 ehkä vajaa, ja siis niin kuin mä taistelen jatkuvasti tilanpuutteen kannalla. Miten tommonen onnistuu? Miten 5-8000? Iso talli ja varasto.
Talli, niin kuin siis tarkoitat autotalli. No ei sillä nyt autoa sähdytetä. No ei varmaan joo. Siellä on veneitä ja muita, mutta ei auto. Okei, okay, onko se lämmin? Siis on, on, on totta, ei. Niin, menisi pilalle kyllä joo. Menee pilalle muuten. No tota, jos, no siis sulla varmasti on sitten joku, jonkin sortin niin kuin, tiedätkö, järjestelmä niissä, että niin kuin sä löydät, niin kuin, jos sun pitää etsiä joku sieltä. Kyllä se tällä hetkellä on päässä, mulla on niin sekaisin se. Oi. Niin kuin mä oon puhunut sitä projektia, mitä me tuossa teemme. Niin. Niin. Niin sitä tota. Haluatko sä sitä projektia valottaa tähän katsojille? No voin minä kertoa, että semmoinen tietynlaista museota on tarkoitus tehdä. Joo. All right. Mutta katsotaan, aikaa se näyttää vielä. Eli olisiko tää niinku semmoinen videomuseo sitten? No lähinnä vain asioista kiinnostuneille. Joo. Eli ei niinku sillä julkinen? Ei siis semmoinen, ei mikään julkinen, kun ihan semmoinen, ketä kiinnostaa käy kattoo. Joo. Helvetin hyvä idea mun mielestä. Minä ainakin, mua ainakin kiinnostaisi kyllä. Niin sillä mulla on niin hajalla nyt ne. Joo. Siis onhan mulla tietenkin sisällä oma huone, missä on niin nauhat, mutta siellä ei järjestys enää pidä paikkaansa, kun niitä on myllätty estaa sieltä asti. Joo, ei, ei siis niin kuin, jos multa kysytään järjestyksestä, niin siis mä oon todennut, siis kaikki systeemit on huonoja. On, on vain vähemmän huonoja systeemejä, mutta niin kuin, ei siihen ole mitään niin kuin sellaista järkevää. Onhan se, jos tilaa vain on paljon. Niin, no, mut niin kuin, tiedätkö, sitten sulla tulee ongelma, että onko tämä niin aakkosjärjestyksessä, onko tämä julkaisujärjestyksessä, onko tämä genreittäin, onko tämä näyttelijöittäin esimerkiksi niin kuin siinä. Silloin täytyy olla useampia kappale samalla leffa, niin. Jos genreittäin ja julkaisijoittain. Just näin, ja paljon tilaa. Kyllä, paljon tilaa. No siis ehkä sen takia tuohon vastaa ehkä just tämmöiset digitaaliset kokoelmat. Siellähän sä voit järjestellä, miten niitä haluaa, eikä tarvitse montaa kappaletta. Ei nyt ihan sama asia no, ei se kyllä sama asia ole. Ei ole kyllä niin. Joo. Ja nyt on mukava hypistellä. No se on ihan totta kyllä. Joo. Tota niin, mitä sä arvioisit? Paljon sulla olisi mennyt rahaa niin kuin suurin piirtein? Niin kuin? Ei kuule mitään käy. Ei, mutta niin kuin, paljon. Varmasti. Niin kuin, no mikä taas on paljon, jos vertaa. Niin, kaikki on suhteellista. Niin, niin esimerkiksi niin kuin joku auton ostaminen, se maksaa paljon rahaa. Kyllä. Niin. Asunnon ostaminen maksaa paljon rahaa. Niin, kaikki on suhteellista. Mm. Ulkomailla matkalla maksaa paljon rahaa. Kyllä. Joo, kaikki on suhteellista. No mikä sun niin kuin semmoiset suosikkijutut olisi? Niin kuin, heitä vaikka suomalainen videojulkaisija, mikä sulle on niinku semmoinen tiedätkö, niinku lähellä sydäntä? Heitä jotain, niinku, ei tarvitse olla mikään no, niinku definitiivinen lista. Kyllä tällä hetkellä SLT on valkokantinen, on, varsinkin kun nyt on pitkä rivi, niin se on nätin näköinen sarja. Joo. Ja vielä kuin oikeassa koteloissa. Joo. Ne oikeat kotelot, ne on siis ne semmoisia. Valkoisia. Niin, ja ne valkoiset kotelot. Valkoiset pehmeät kotelot. Okei, valkoiset pehmeät kotelot. Mennään kattoon, tuota, onko mulla alkuperäisiä SLT. Valkoisia pehmeitä koteloita ensinkään. Selviääkö tämä Mikan testistä? Eiköhän se ole osu silmään vain. Tässä on, siinä näyttäisi olevan yksi valkoinen. Lämäri. Joo, kyllä ihan oikea vai ihan. Joo, sekö on niin semmoinen. Ja tuossa olisi toinen. Joo, se on musta kansi. Niin, mutta siis valkoinen on tämä etuosa. Joo, okei, okay, joo. Musta on sisään. Nämä vissiin nämä keltaiset, ne on myös Esseltön kansio, mutta ne on sitten tästä myöhemmästä sarjasta, keltakantisesta. Joo, varmaan. On ollut ihan siinä videolain taitteessa, jos mainoksista katsoo, niin on ehkä siinä 8-7 vuonna ollut pehmeitä ja sen jälkeen vaihtunut tuohon kovakantiseen. Joo. Ainakin mainoslehtisten mukaan. Just. Ai se oikein lukee, että minkälaisessa kotelossa. Tai kuvista näkee. Ah joo, okei. Okay. Kuvista näkee, että mitä ne on. Mutta sulla on varmaan niin kuin helvetin iso rivi näitä kyllä. No, valkokantiset on lähes kaikki. Ja hopeakantiset on lähes kaikki. Mutta niitä on tosi paljon. No niitä on helvetin. Niitä on satoja vissiin. No, kyllä niitä useampi sataa on. Joo. No niin saakeli, se varmaan näyttää kyllä huikealta. Se, kyllä, se on komea rivi, kun niitä on valkoisia kun. Se on kieltämättä komea rivi. Mun tarvii ehkä tulla sinne joku kerta vähän tekemään paikan päälle haastattelun päästä. Saadaan kuviin kaikki noin kuin nämä tota niin, hienot rivit sitten. No, ei ne vielä ole hienossa rivissä. Niin, mutta joskus ehkä sitten. Niin, kyllä joo. Joo. Kyllähän se tuokin nättisarja, kun nyt on pitkä rivi, mutta juniori. Joo, on. Joo, siis mä tykkään aina, kun on semmoinen yhtenäinen kansi, siis se kylkityyli, niin se on aina plussaa. Tietysti niin kuin esimerkiksi
No kaikissa se ei ole niin kauhean hyvä. Mä en ole ikinä esimerkiksi näitä keltakantisia esseltejä kauhean viehättävänä pitänyt. Enkä niin kuin... No okei, Showtime tavallaan. Siis tää on niin kuin ihan jees. Mutta mihin taas tykkää tästä? Ai niin, tää viivakoodi. Niin, joo, siis jossain vaiheessa tämä korvaa tämän. Siis niin kuin tuli viivakoodi, niin sitten meni toi niin kuin kylki kansikuva pois. Mä vähän luulen, että ne tarvii tilaa niin kuin siihen, että... Niin kuin ei se olisi muuten välttämättä mahtunut, mutta siinähän on komia. Ja sitten tietysti Warner Bros, sehän on hieno toi mustakantin. No, ja Warneri on nätti siinä, kun se on mustassa siinä oikeassa kotelossa, niin se on kyllä nätti. Joo. No. Samaa mieltä. Tuossa on jotain taitaa olla sellainen musta. Onko se liian leveä? Tai on liian leveä kotelo? Joo. Joo, siis mä en ole kyllä niin kuin koteloekspertti siinä mielessä, että mä en osaa kyllä niin kuin selvästi asiaa, missä mä kaipaan niin kuin lisää opiskeltavaa kyllä, mutta niin kuin en osaa heittää niin kuin kauhean tarkasti, että mikä on alkuperäinen kansi ja mikä. No totta kai heti kun mä katson, niin kuin, jos siellä lukee sisällä Warner Bros., niin se varmaan on sitten siitä alkuperäinen kansi, mutta niin kuin, kuitenkin, että en ole siihen keskittynyt, mutta niin kuin, olen myös huomannut, että siis monelle fiksi keräilijälle tämä justiin Esselten valkokantinen, se taitaa olla monelle tosi kovimpia näitä sarjoja kyllä. Että niin kun... Joo, onhan siinä kuitenkin, jos elokuvina miettii, niin siinä on hyviä elokuvia. On, siis joo, se on ihan totta. Ja, siis tuommoisia niin isojen studioiden mainstream-leffoja, tiedätkö? Niin kun, joo. Ja kyllähän tämäkin sarja on nätti, mutta kun se on harmittava vähän vai sen, siinä ei ole kuin muutama kymmenen. Niin. Niin, ei ole kyllä niin. Se on kyllä hieno sarja niin kuin muut. Joo. Jees. Tällaisethan kaikki ärsyttää nämä hallistuneet päädyt. Ja suhetin niin. Silmä. Niinhän se joo. Täällä on myös tämmöisen, nämä osu kyllä harmittavasti sun silmä. Näin se on. Mutta minkäs teet? Ei noita nyt exactly jotain imperiumin vastaisku, ei sitä nyt ihan joka kaupassa tule vastaan, kuten, tai vihreän timantin metsästystä. Että... Tämä on myös nätti sarja kyllä. Juu, se on kyllä. Oikeisiin se... koteloihin. Niin... niin. Eli siis puhutaan Nordikin sateenkaarista. Niin, tuossa saattaa olla alkuperäinen kotelo. Ei ollut. Ei ollut kaukana. Ai ai. Ei ollut kaukana. Kuuletko narskaa? Siinä on oikea kotelo. Siinäkö pitää? Se pitää siinä narskahtaa oikein. Niin, en katso tuossa, mitä lukee teksti. Hivi. Joo, kyllä. Hivi kotelo. Mulla muuten on näköjään, huomasin justiin tässä, kun näitä katseltiin. Tässähän on VTC:n kultakantinen kasetti. Siis tää on tosi ruotoisessa kunnassa. On se kyllä melko. No, Videotraken. Mutta Videotraken, no siis mulla on noita muutamia on näitä kultakantisten, näitä kultakantisia pehmeäkantisia. Esimerkiksi Kill or Be Killed. Sanoisitko, että se on alkuperäinen VTC? Eikö sen katso täältä, tässä on läpinäkyvä kotelo alun perin. Ai ja, niin kuin siellä on toi mainos. Niin, että ne oli myöhäisemmissä oli nämä kultakantisia. Joo. Onkohan mulla yhtään semmoista läpinäkyvää? Tää on aika huonossa hapeessa. Niin... Katsotaan sitä. Ei tässäkään ole kyllä. Nää tuli myöhäisemmissä tuli. Niin. Joo, no aina opin kyllä uutta tästä kansihommasta kyllä. Joo. Ja onhan toi VTC:n kultakantiset. Se on kanssa ollut aina sillä, että mun mielestä se on siisti sarja kyllä kanssa. Ja siihen ehkä liittyy paljon nostalgiaa, kun joo, siis, kaikki niin, muistaa nuo. Joo, Videotrake. Ja siinä on monta hyvää leffa, niin kuin puhuttiin Taistelijasta kyllä, niin se löytyy siitä. Ja... Mutta jos ei muita sarjoja muista, niin Kultasen sarja ja Magnumi. Niin, Magnumi on kanssa. Niin kuin, ja siis kun näitä oli joka paikassa, tiedätkö, joka vuokraamassa, niin kuin, ainakin silloin, kun mä muistan pentuna, niin oli yleensä just Magnumia ja sitten VTC:tä oli. Että niin kuin, eikö se niin on? Ja juu, Westroni. Kannet on tosi tyylikkäitä. Joo, mä oon siis monta kertaa maininnut mun ohjelmassa tää Westronin, koska siis... Ehkä siis se, että se kansi layoutti, se on mun mielestä tyylikäs. Ja myös näillä on kans niinku hyviä leffoja, tiedätkö? Siis vähän semmosia niinku rajumpia tai hurjempia filmejä. Tai siis roskaisempia. Esimerkiksi Miehitysjoukko, se on huippu. Joo, ja sitten tuo Terrorvision. Joo, Terrorvision se, ei löydy. Mutta... Joo, mutta se on aivan käsittämätöntä. Shopping Mall löytyy. Joo, se on muuten, by the way, hyvä leffa. Ei löydy multa. Ja Saatanan lunnat. Mä tykkään tästä. Siis tässä on kaikki kohdallaan tässä. Kansikuva, nimi on huippu. Ja sitten tämä teksti täällä takakannassa. Niin kuin kaikki on niin kuin täyttä priina. Mutta käsittämättömän harvinaisia. Joo, siis niin kuin...
Mistä luulet, että se ehkä johtuisi? Että miksi just Westronit on harvinaisia? Onko niitä tehty vähän vai niin kuin, mikähän se voisi olla? En veikkaa, että se vaikuttaa tuohon, kun se on niin lähellä sitä videollakin. Niin. Siinä 8-7 kieppeillä. No. Mutta eihän näistä nyt kaikki mitään niin kuin kauhean raakoja ole. No tai... ei ole. Ja sitten mitä mä oon kuullut niin toisenkään tietoa, niin se on ollut harrastus sille, joka nyt on levittänyt. Mitä on ollut? Se on ollut harrastus. Ai jaa. Sille, joka nyt on levittänyt. Se ei ollut niin kuin... Mutta eihän nyt Westron video, niin kuin, eihän se, sehän on kansainvälinen firma. Niin kuin, joo, mutta mikä Suomessa levitti. Että niin kuin joku on vaan, että no mä voin Westronin, niin mä voin harrastaa tämmöistä. Niin, en minä sitä, tai tämmöisen mun toisenkään tiedon kuulu. Okei, no mielenkiintoinen juttu, että joku olisi niin kuin sellainen vaan niin kuin, olisiko se sitten niin kuin, okei, kokeillaan, niin kuin, tehdään muutama sata tätä ja katsotaan. Niin, täällähän silloin, että eikö noin kuin Fatser, mikä se nyt oli? Joo, musiikki Fatser, missi. Niin. Joo. No. Silloin... Ilmeisesti näin olen kuullut, että se on ollut ihan muut päähommia, että on ollut vain ihan sivuhomma. Niin, että niin kuin joku vähän kokeillaan jotain tuossa sivun. Eikös musiikki Fatserin, nehän levitti tuohon aikaan Warneria, Warner Brosin leffoja, tiedätkö? Niin kuin... Siihen en osaa sanoa, onko se sama. Niin, mutta siis Fatser videohan on näissä mun mielestä levittäjänä. Oy musiikki Fatser AB. Eikö se ole sama firma? En osaa kyllä sitä sanoa. Niin. Mutta niin kuin, nämä on kyllä tosi merkillisiä asioita ja vaikea niistä nykyään. Niin on nykyään, kun ei tahoa enää löytyä. Aika moni on hauassa näistä. Niin just. Ja siis muutenkaan ei muisteta. Tiedätkö? Siinä on kans. Ja vielä kun siihen on sun alkuperäisiä koteloita, niin vasta se kruunaa. Ui. Minkälaiset on noissa noin alkuperäiset kotelot? No pehmeä, että siinä on prässätty Eldoradon kansipaperi sisällä. Siis tarkoitatko sä niin kuin... Siellä on, kun se on läpinäkyvä tältä sisäpuolelta ja siellä on kansipaperipressetty sisällä. Eli se on niin tavallaan mainoksena. Okei, niin... Siis on täys, ei ole mitään niin mainoksia, ihan kokonainen kansipaperi. No semmoista mä en kyllä ikinä nähdä. No ne on kyllä harvinaisia, että niitä puolenkymmentä kotelua itsellä. Okei. Niistä jo varmasti saa maksaakin jo jotain. Tai se, ne jos niitä edes löytäisi jostakin. Niin. Siis sepä se. Joo. No, kun sä sanoit, että sulla on niin kuin melkein kaikki, niin kerro vähän, mitä sulta puuttuu? Mitä sä etit? Niin kuin, mitä mies, jolla on kaikkia, mitä se voi vielä tarvita? Herra no, peetat päivittää VHS-iksi. Peetat päivittää. Mikä on se esimerkki? Heitä joku esimerkki. No, pienet paholaiset. Okei. Okay. Se on peettana. Eikös tästä ollut puhetta, että jonkun kanssa mä puhun, että kukaan ei olisi oikeasti tiedä, että kenellä olisi VHS siitä. Niin, tiedätkö sä, että kenellä? Ei, muutaman kappale. Okei. Eli se on todistettavasti on. On. Mutta kyllä ne 90% mitä on tullut vastaan, on ollut kyllä peittoja. No. Mullakin se sattuu olemaan tulossa supersäkkiin, niin kuin tällainen pieni spoileri, mutta ei näitä kukaan varmaan katsele. Tai ainakaan muista, niin mä voin ihan hyvin spoilailla. Joo, mutta ei niitä. Ja siis beta. Se on hyvin kiertänyt. No. No. Se on kyllä, jos vaikka Nightmarein mietti, joka oli aikaisemmin paljon harvinaisempi. Mm. Nightmare on käynyt kuinka paljon? Niin siis sitä justiin, että siis mäkin tiedän monta, kellä on Nightmare tai niin kuin on joskus ollut tai jotain. Että niin kuin, siis mä väittäisin, että toi Bloody Birthday on harvinaisempi tästä niin kuin nopeilla otannalla, kun mä niin kuin alan miettiä sitä. Niin siis se on paljon, niin, olisiko sitä niin kuin vähemmän tuotu tai... En tiedä. Tai niin kuin, se ei ole niin tunnettu filmi ehkä niin kuin, tai jotain. En tiedä, Nightmare oli kova mainio. Niin, siis se, että ehkä kenties se auttoi, että se, oliko se, mistä näytettiin pätkiä siinä A-studiossa sitten. Niin, että kenties se sitten nosti tätä markkina-arvoa ja päätti, että tuodaanpas vähän lisää Nightmarea. Tämä menee meinaan nyt. Joo, siihen osaa kyllä sanoa. Joo, nämä on siis ihan täysin spekulaatiota, ei me voida tietää näitä. Kun ei ole sellaista tyyppejä tässä. Yksi on semmoinen, mitä on se voittamaton kostaja. Sekin mulla löytyy peettana, että se on kyllä kiertänyt hyvin se VHS. Joo. Sitä on kyllä, melkein voisi olla laitaa lukien kaikki, mitä on tullut tarjolla, on peettaa. Joo. Sehän oli vähän aika sitten, oli justiin voittamaton kostaja, oli huudossa beetta ja ei se mitenkään kauhean, mä mokasin sen huudon. Se oli kaksi kertaa. Joo. Se oli samalla kaverilla kaksi niitä. Okei. Okay. Joo, siis no toisen mä näin ja mä mokasin sen sillä tavalla, että mä unohdin tämän. Mä monesti teen sitä, että mä unohdan vaan. Ja sit, jos se, niin kuin se tiedätkö, huudon loppumisaika on joskus keskellä yötä, niin en mä sitä muista. Niin kuin. No joo, mutta kukapa siellä on valvomassa. No aika monetkin. Monta on mennyt just niin kuin minuuttia ennen huutanut, joku 50 senttiä enemmän. Sitten,
Niin. Niin semmoista se on. Johan tuo kolmoskanavahan on kans näitä. Kolmoskanava, se on mun yksi suosikeista kans kyllä. Niin se on. Kyllä ne on vähän niin kuin nuo kansipaperit on vähän niin kuin tehty. Ne ei nyt taittu millään painokoneella tehdä. Niin, mutta niissä on vähän semmoinen niin semmoinen käsin tehty leima. Ja, joo, ja mä luulen, että tämä tyyppi, joka on näitä tehnyt, se on ollut aika taitava tekemään näitä. Siis niin kuin erilaisia, siis tämäkin on varmaan niin kuin täysin uniikki kansi niin kuin Suomeen varten tehnyt. Se on yhdistellyt jotenkin leikkaa ja liimaa taktiikalla. Niin kuin tolle. Ei välttämättä leffosta ole yhtään mitään. Niin, mitä, niin. Mitä se on kanteerustanut. Joo, siis... Ja siis se mun mielestä viehättää näissä, monessa on siis semmoinen asenne, millä ne on tehty, niin kuin, okei, tämä saattaa olla alkuperäinen kanssa, tai en tiedä, en mä usko. Ei osaa kyllä sanoa näin. Ei. Mutta niin kuin, näissä on semmoista tyylikkyyttä kyllä ollut niin kuin, kun näitä on tehty, ja tämä yhtenäinen värimaailma, niin se viehättää kyllä. Ja minkähän takia, sitä mä oon miettinyt siis, että miksi tämä on niin harvinainen, koska tämä on varmaan, niin kuin, ei tämä mitenkään vanha sarja ole tätä. Kolmas kanava, että niin kuin, voisiko se johtua siitä, että niin kuin justiin, mitä on tässä puhuttu, niin että ne on niin kuin vähän niin kuin uudelleenjulkaisuja ja niitä on tuotu niin kuin sitten niin kuin vähän niin kuin videon sinne niin kuin 80-luvun loppupuolelle ja sitten vuokraamot ja asiakkaat on ollut tarpeeksi fiksuja, että ei me enää tätä haluta, että me halutaan niin kuin Robert Redfordia ja me halutaan Harrison Fordia eikä niin kuin tämmöisiä hämäräperäisiä, tiedätkö niin kuin. Se on se kolmas kanavan katalogi, niin sehän on Magnumia ja Kallosarja täynnä. Mm, niin just. Mutta emme ole ikinä nähnyt noita kansia vuokraamassa. No. En ikään kuin päivänä, mutta olisi nähnyt kolmoskanavan vuokraamassa. Voisikohan se jotenkin johtua siitä, että niinku, niitä ei ole vaan vuokraamat kauheasti ottanut enää valikoimia. Mutta jos olet huomannut noissa Magnumin, varsinkin sen hopeassa sarjassa, niin täällä on monesti lukee kolmoskanavan takana. Joo, niin lukee. Niin. Eli se on sama, tuossa on Kallosarja. Joo. Tuossakin lukee. Joo. Se on samasta katalogista löytyy nämä kaikki. Joo. Vaikea kyllä tietää, mitä kaikkea noissa takana on, niin kuin, minkälaisia rahanpesuoperaatioita kyllä, että niin kuin, sitä niin kuin, tosi paljon niin kuin, noi hyppii toistensa välillä, niin kuin Arbitrake Oy on, niin kuin, eikö ne, se on VTC:n takana ja sitten on Magnum Videon siis, takana. Aika paljonhan sillä oli tällä Paklunilla, niin, minun käsittääkseni sillä oli pitkä litania noita julkaisijoita. Joo. Ja siis katsojille tiedoksessa Paklundhan on siis Future-filmin nykyinen johtaja, että niin kuin se on aloittanut tosiaan niin 80-luvulla tämän video ammattiinsa sitten ja tuonut paljon loistavia filmejä Suomeen. Onko sinulla Dirtti tässä? Mikä? Dirtti, onko sinulla sitä? Jaa, Dirt, ja se hurjastelufilmi. Niin. On mulla se, mutta niin kuin, mä en ole varma, onko se täällä. Se saattaa olla mulla tuolla niin kuin, tuolla no, kasoissa. On se silloin tuo Norrisin tämä. Mikä? Se on sen Utsakotten kanssa heiluu. Octagon vai? Octagon, joo. Joo, mutta se ei ole valitettavasti, on vaan leikattu harmaakantina. Niin, tai siis kasetista sen näkisi. Itse se on, se on leikattu. Entäs tuo Force of One? Tästähän on myös semmoisen leikkaamista Norrisia. Joo, tämäkin on leikattu. Joo. Mutta katsotaanpa, tuossa varmaan on semmoinen etiketti, kun tätä minun käsitteeksi julkaistu. Joo, tässä on. No niin. Elikkä... No niin, tätäkö sä tarkoitit, kun sä kyselet joskus multa, että niin kuin millä etiketillä niin, se eli on? Tämä on ensimmäiset julkaiset. Okei. Okay. Ja tämä, jos sä löydät Octagonin tällä etiketillä ja Force of One, niin ne on leikkaamattu. Joo, no niin katsoja, siinä kuulitte sitten. Joo. Täytyypä etsiä, mutta siis Octagonia en ole kyllä kultakantisena nähnyt kyllä niin kuin, joo, muistaakseni kertaakaan. Siinä on samanlainen etiketti ja se on leikkaamatta. Joo. Ja sitten jos sulla on se superstition. Joo, onko siitä leikkaamaton versi? No mulla oli yksi semmoinen nauha, mikä oli Advan kasetilla. Niin. Mistä sitten kuului ääni. Mä testasin vasiten sitä tämmöisen toimivan kanssa, niin siinä heti siinä alussa, kun on siellä talossa. Niin. Kun se leikkaantuu se pääpoikki. Joo. Niin. Sehän on leikannut tuosta pois. Joo. Mutta siinä kyllä ääntä kuuluu enemmän siinä. Okay. Mutta kun ei siinä sun kuvasta sanoo mitään selvää. Just jo. Niin, että sulla oli niin huonokuntoinen niin, se. Niin, sitten enää. Mutta siis siinä kuuluu ääntä selvästi pitempään okay. Kuuluu siinä. En tiedä, mitä siinä näkyy. Samoin sitten siinä lopuun, missä se, oliko se sahanterä vai mikä se oli? Ja niin kuin se menee sen papin mahasta. Niin. Joo. Niin, siinäkin selvästi kuuluu enemmän ääntä. Mutta sitä en tiedä, että mitä se on. Tavasin ne kelaili sitä silloin. Ja seuraavana nauha. Mutta ei sillä tehnyt kuin hevon paskaa. Joo, just.
Joo, niin katsojat, niin kun tämä kamera nyt päätti pitää pienen pausen tässä, niin sillä välin me keskusteltiin tuossa New Barbarians, uudet barbaarit, VTC:n kultakantista versiosta. Ja tässä Mika puhe, että niin kun sitä on kolme eri versioa, eli niin kun leikkaamaton, leikattu ja sitten semmoinen leikattu sillä tavalla versio, että siinä on ne leikatut kohdat, ne on niin kuin menee pimeäksi silloin, tulee musta ruutu. Niin, se on yhtä pitkä leikkaamattoman kanssa. Just joo, joo. Mutta leikatussa versiossa on poistettu ne kaikki musta joo. kohdat. Samoin kuin tuo kielletty maailma, siis Forbidden World, Kormani tuotanto, mikä on huippufilmi, niin sitähän löytyy myös leikkaamaton ja leikattu versio. Molemmat löytyy ja molemmissa on kasetissa samanlaiset etiketit. Joo, just niin kuin katsomaan. Mutta minun veikkaus on, että useammasta mustakin löytyy eri varioita. Tiedätkö muuten, mistä erottaa leikkaamattoman, siis niin kuin, ei päälle päin, mutta niin kuin, mikä on hyvä merkki? Siis siellä on toi leikkaamattomassa Forbidden Worldissa, siellä on lopussa Throne of Firein traileri. Leikatussa ei ole mitään traileri. Joo, niin, niitä on osassa, sitä on ihmetellyt, kun osassa on aina alussa trailereita monessa. Niin. Sama esimerkiksi tuo Barbarian miekka. Joo. Niin siinä on toisessa on puolimmentä traileria eessä ja toisessa ei mitään. Okay. Kuitenkin leffat on itse saman mittaisia. Joo. Eikös Barbarian miekasta, sitäkin on leikattu siitä. Eikun demonoidiin mä sekoitin se. Taitaa Barbarian miekka olla leikkaamaton vai oliko? En osaa kyllä sehän niin. Joo. Mutta minun veikkaus on, että useammastikin löytyy, kultakantista löytyy eri mittaisia versioita. Just. Se voi olla, että ne on muutellut sitä, tiedätkö, ne on ottanut useamman, tiedätkö. Niin, kun niitä on eri aikoin julkaistu. Niin. Mä veikkaan, että se johtuu siihen, että on, se on ottanut useampia julkaisuja ja on tiukempi ollut tuon videollakin, niin se on pätkinyt vähän. Niin, aivan, joo. Ja samoja etikettejä lätkinyt kasetteihin. Joo, aivan. Että sitä ei, niin kuin, ei sitä huomaa mulla kuin katsomaan. Se on semmoista. Tämä on tätä videoarkeologiaa kyllä. Kyllä se on joku, että missään ei käy ilmi, että mitä versioita on niin. Tuntunut. Tietysti useimmat ihmiset olisivat vaan, että no mitä sitten? Niin. Sulla on se DVD. Näinpä. Joo. No, mutta se on tämmöistä yhdenlaista nypläämistä. Niin, se on tämmöistä. Kyllä se. Mutta on se sillä lailla, itse aika innokas mettäisi tuota kansivariaatiota, varsinkin kialloista. Niin. Just. Sehän on ihan semmoista. Mikä sun mielestä olisi niin kuin erikoisin kansivariaatio, mitä on suomalaisissa giallo-filmeissä tullut? Kansivariaatio? No on noista himomurhaa, ja on kyllä. Joo. Niitä on kyllä nyt 4 kappaletta, kun mulla on ollut, niin kaikissa on erilainen kansi. Okei. Okay. Yhtään samanlaista kanttala. Just. Yksi oli Niken levittämä ja toinen on Eldorado. Ja kolmannessa ei ollut mitään muuta kuin Trixin. Neljännessä oli, sekin taisi olla Eldorano, mutta siinä oli erilaiset, ne tekstit oli. Ihan kirjoituskoneen kirjoitettu takatakaan se teksti niissä Eldorano nauhoissa, julkaisemissa. Joo, mä aloitan varmaan se Trixinkin homma. Se on tehty niin kuin, aika lailla sain talkoon hengellä kyllä. Niin kuin, että, vähän se on niin kuin, jokainen kappale on vähän niin kuin uniikki, tiedätkö, että niin kuin, joku on niitä tehnyt käsiin, sitten no mä teen tähän tällä, mä teen niin, tähän varmaan, tällä. Ne on todennäköisesti niitä, mitä on Ruotsista käyty ostaa. Niin. Ostettu niin kuin kasetti ja levityksiä. Ei niin kuin levitysoikeuksia varsinaisesti, vaan ostettu kasettikohtaisesti ja levitetty niitä täällä. Niin, että saatu vaikka, niin kuin, tässä on 30 kappaletta. Voiko sä tehdä tästä, niin kuin, tee suomen kielestä? Niin, tai siis niitä pystyy ostamaan kukaan vain silloin niin, alkuokana. Niin, ei tarvi mitään oikeuksia. Ei, eikö sinä olit vain ostamassa, hakemassa. Niin. Ne maksoi X markkaa ja niin. Sä et ostaa vaikka 10 kappaletta niitä himomurhaajaa ja paikallisen vuokraamassa, sulla on Tampereella vuokraamu, niin vuokraat sitä. Ai. Se on mielenkiintoista, että mitä kaikkea siellä on ollut tarjolla. Niin, niinpä. Sitähän ei tiedä mitä kaikkea. Suomessa on aika kapea, varsinkin tuo VTC musta ja sininen. No siis kun mä oon niin, kato kun mä oon kans siellä se on se svenska filmikeräjien ryhmä, niin mä oon välillä tosi kateellinen. Mitä siellä on julkaistu niin kun, siis esimerkiksi just niin näissä VTC:n sinin ja mustakantissa, että niin kun, siis tossa about on niin kun, melkein kaikki. Mitä? Mutta sitä ei tosiaan ei sitä tiedä mitä kaikkea siellä on ollut. Silloin ne on kattonut kannesta joka on käynyt ostaa, että ei jumala tähän tämmöistä vuokraa kukaan, että ei näin tähän rahoja pane. Niin. Samoin kuin tuon teknostakin, niin joitakin nauhoja, niin ei niitä näy täällä Suomessa missään. No. Mutta kuitenkin esimerkiksi Nikke Sound Cityn semmoisessa katalogissa, missä on ne Teknon kaikki nauhoja, niin siinä näkyy, niin on se on vielä suomennettu tekstit niihin, että semmoinen mainos, että miten kautta tilata. No. Jos puhutaan tuosta mustakantisesta VTC:stä, niin mitä sä luulet, onkohan tuo Inglorious Bastards
onko se julkaistu siinä sarjassa? Sitähän on joku väittely taannoin, että niin kuin, se, oliko se niin kuin nimellä Paskiaiset vai... Oli joku semmoinen, se oli. Joo. En mut... osaa sanoa, kun mulla on itsellä joku vanha, silloin kun minä näin sen ensimmäisen kerran sen DVD:n sen leffa, niin mulla oli semmoinen hämärä muistikuva, että mulla joskus nähnyt semmoisen kuin Panssariin noilla helvettiin. Se voi olla hyvin, se on hyvin epäarvo. Siis se on teatterinimi. No niin, se on ollut teatterissa sillä nimellä. Niitä. Joo. Mutta niin kuin, voisiko se olla? Kai se, siis kaikkihan on mahdollista. Niin, niin. Että miksei? Miksei? Niin kuin, että voihan se olla, että esimerkiksi Fix-galleri ei tunne läheskään kaikkia. Ei, noita. Ei kyllä varmaan alkupäin julkaisen tuon julkaisun. Näette se, kuinka paljon edelleenkin löytyy tuntemattomia uusia. Niin. Tuleeko sulla mieleen semmoista, mitä esimerkiksi Fix-gallerissa ei ole, mutta sulla olisi? No on niitä paljonkin, mutta kun ei nyt... Varsinkin eri kansivariaatioita on paljon. Joo, joo. Mutta en välttämättä tuleeko yhtään leffaa niin, että onko. Joo, mut kansia siis, on kyllä paljon. Joo, mutta siis jos ei tule mieleen, mutta niin kuin, mä ajattelin, että jos sulla on joku niin kuin heti, niin kuin tää. Joo, tätä, mutta ei sillä, eihän sillä mitään semmoisia erikoisempia. Joo. Ainakaan ei tule mieleen. Mutta kansia on kyllä, eri kansivariaatioita, erilaisilla kansilla on. Joo. Varsinkin tuossa Nurvikissa on paljon semmoisia, että sitten on jostakin syystä julkaistu rinnakkaiskansikin. No. Eli tuota, sitten tästä sarjasta. Just. Eli siinä saattaa olla, että siinä on aivan täysin erilainen kansi. Toisessa on valokuvakansi ja toisessa on piirretty kansi. No. Että sitten niitä löytyy jonkun verran. Just. Mitä gallerista puuttuu, mutta sitä minä tästä, että mikä siinä on taustalla. Mikä olisi semmoinen, tota, niin kuin, sulle niin kuin, semmoinen henkilökohtaisesti, niin kuin, tuukka tuohon, kun tuolla tulee vastavalo. Tule. Niin henkilökohtaisesti semmoinen, niin kuin semmoinen nostalgisin kasetti tai yksi niistä semmoinen, mistä sä tykkäät on. Tosi paljon. Niin. No se on helppo sanoa. No? Se on se taistelija. Taistelija. Omaksi. No okei, okay, joku toinen. Onko mitään muuta? Joo. Se on vähän tämä keräily on vähän semmoista, että sulla on johonkin kosia panoksia tavallaan, että sen ja sen kun sinä haet ja sen kun saat sen, niin se tavallaan kun se on hyllyssä, niin se tavallaan niin kuin häviää sitten se kohta. Niin, niin. Että mutta pitä... mietin, että mikä se olisi semmoinen... Voi. No ei ole pakko. No joo, ei tuu mieleen. Tää vähänkaan pitäisi katsoa, että joku... Katoitko sä yleensä noita leffoja, mitä sä oot hommannut? Katoin. Niin. Eli siis, mikä sun suosikki leffoja on? Niin, tykkääkö sä science fictionista, kauhusta, no, sotavilmistä, länkkäristä? Mikä... No se ei mennä aina vähän fiiliksen mukaan, mutta minä katsoin ihan laajasta laita. Joo, mä, siis... mulla on sama juttu, että... Siis ihan draamasta katoon kauhua, siltä väliltä kaikki. Joo. Ja nykyään tulee tietenkin lastenelokuvia katsottua. Joo. Mutta kuitenkin kaikki niin laajasta laitaan tulee kyllä katsottua. Joo, okei, okay. Joo. Mutta se on mukava kuulla, että sä myös niin kuin katsot näitä, eikä pelkästään niin kuin hommata niin kuin hyllyn täytteeksi. Siis kyllä se mun mielestä on tärkeä aspekti näissä keräilyhommassa, niin kuin siis, että kyllä mäkin katson siis niin kuin ehkä paljon vähemmän kuin mä haluaisin. Mutta niin kuin siis se, että niin kuin, siinä on oma tunnelmansa, kun se pyörähtää käyntiin. Vaikka siis mä katson niin kuin aina noita, kun mä oon digitoinut niitä, mutta siis sama asiahan se niin kuin katsomiskokemuksen niin kannalta on. Mutta niin kuin, siinä on oma tunnelmansa, kyllä. Varmaan voi sanoa, että 70 leffasta kasetilta. Joo, okei. Okay. No niin, se on mukava. Mukava kuulla, että se kasetti on vielä voimissaan. On, perhän. Se on semmoinen mukava. Varsinkin kun iltaisella, sillä että kun olisi yksi enää hereillä, että tyttö on nukkumassa ja vaimo nukkumassa, niin se on semmoinen mukava rentoutumistapa. Ai ai, ui ui. Kerääkö sä Blu-rayta tai DVDtä? No siis en tiedä varsinaisesti keräänkö, mutta kyllä me niitä on otellut talteen, että kyllä niitäkin löytyy vähän liikaa. No. No, eikä niitä nyt 5000. No ei niitä nyt niin paljon, mutta kyllä niitä liikaa on niitä. Joo. Semmoinen jatkuva suo. Se on se. Semmoinen mainos tietenkin tähän väliin, että joka kasetteja jos hakkee, niin voi laittaa vandetlistä. Meidän löytyy aika paljon ylimääräisiä. No niin, siinä kuulitte. Pistetäänkö tähän joku, tiedätkö yhteystiedot joku sitten ruutuun? Että... No, aivan huoli. Facebookistahan se löytyy. Facebookista, joo. Mutta hei, siitä puheen ollen, aletaan vaikka lopettelemaan tässä, mutta hei, mä huomasin, että sulla oli reppu, minkä sä toit meiksille tuliaisia sieltä pohjasta. Mennäänkö katsomaan vielä? Varmasti katsojakin haluaa tietää se, mitä sieltä oikein löytyy. Se onkin jännässä. Ui, sanotaan nyt jo valmiiksi. Se onkin jännässä, mitä sieltä löytyy. Oi vitsi.
Kyllä tämä nyt lykästi. Pantataanpa vähän. Noni. Kaukosäädin jumalauta. Ja mä näytän mihin se menee. Se on tän mä en nyt jaksa selittää miksi se tuli tuolta. Kun nauhuri tuli eri osoitteesta, mutta niin kun, kuitenkin se kuuluu tohon toi kaukosäädin. Niin, mutta eli multa lähtenyt se nauhuri. No niin, ja se kävi pienen kiepin ympäri Suomea. Se ja kävi nyt se... joo, se kävi. Mä lähdetään tuosta, mikä on vähiten. Oi joi, Warner Home Videos, Kare Krov, variksen pelätin. Tää siis joo, tosiaan on mulle täysin tuntunut filmi, mutta Gene Hackman ja Al Pacino on siinä, niin on aina hyvä. Lähdetään näistä vähän, mitä sanomatta. No niin, abyssi. Ei ihan niin harvinainen kuin tänään, mistä on väitelty tuo Facebookissa Aliens, mutta ei tätäkään, niin kuin siis yllättävän vähän tätä vuokraversioa. Ei kun, tästä ei muuten tainnut olla myyntiversio laisinkaan mun mielestä Abyssistä. Ei taida olla. Mutta niin kuin, tääkin on yllättävän kiven alla siis sillä, että ei niin kuin myynnissä liiku kauheasti. Kyllä, multahan löytyy se, tai siis ei itse asiassa löydy. Mä yritin, mun piti joku päivä, yksi päivä katsella Abyssi, mulla on se DVD, mutta en mä löytänyt sitä. Se on hukas. Niin joo, Bronson, niin mähän ostin tämän sun aikaa sitten, ostin tota noin, niin mä olen unohtanut tämän jo, mutta Cabo Blanco. Mutta löytyy semmoinen ihmeellinen UK-DVD tästä, ja oon katsonut ihan katsottava filmi, mutta onhan tää nyt perhanasti hieno. Bronson. No niin, ui, vittu, vampyyrimetsästäjät, hampaan ne ovat. Anteeksi, hampaat ovat niskassani. No niin, Polanskin filmi. Ja tätä on vähän aikaa jo ettinyt kyllä. Ei ole mikään yleinen kyllä. Ei kyllä nykyään enää ole. Joo. Ja siinä, ai Michael Caine, saatana, kuristava kauhu. Nonni, perhana soikoon. Eli The Hand, Oliver Stonein ensimmäinen ohjaus. Ja tämä on kyllä täysin erilainen kuin miehen myöhemmät elokuvat. No on se kyllä. Kyllä. Tässä on muuten tosi siisti kansi, mä tykkään tässä. Se on tuollainen valokuva ja puoliksi piirretty sitten tuossa. Ja Michael Caine on siinä. Joo, yllättävän harvinaista. No niin, ei joo. No niin, oi, hämähäkkimies, eikä mikään meinaan uusi filmi, vaan niin kuin Marvelin televisioelokuva siis, niin kuin, eikö taas 77 vai? Näin kuin kökkö. Joo, siis niin kuin, mä katsoin sen jatkoa ja se oli uskomattoman huono, mutta... Ei siis... tämä niin huono ole. Okei, tämä on vielä... Huono se on sekin. Ui, ja harvinainen. Siis nähdään, tässä on alkuperäinen, pitäisi olla snapperikotelo kyllä. Mutta nekin on niin saatana, ne on tosi harvassa, niitä ei kauheasti. No niin, hei, ui saatana, kylmät väreet, Euroopan visionin versio. Ja siis tämä on tämmöistä erikoista sarjaa, siis tämä on niinku valkokantista Euroopan vision sarja. Yleensähän ne on vihreäkantisia. Käsittämättömän harvinaisia. Joo, siis niinku vitsi. Mutta tässä varmaan on siis sama masteri kyseessä, kun on tässä Wolf Tracks-julkaisussa. Joo, eli on sama masteri. Joo, eli siis pirusti leikattu, mitä varmaan 5 minuuttia tai jotain. Joo, että onhan se tyylikäs julkaisu. On siis perkeleen hieno. Ja siis mä en edes niinku... Viime päiviin asti, tai siis kun, ennen kuin sä puhuit, niin mä en ollut jotenkin edes huomannut, että tästä oli tämmöinen, mutta niin kuin, jes! No niin! Ui! Nyt tulee oikeastaan semmoista matskua, mikä niin kuin mun pitäisi pistää supersäkkiin, mutta niin kuin, ei saakeli. Niin kuin, siis tätähän mä huusin, niin kuin, me oltiin sun kanssa, huutettiin kilpa, mutta se ei ollut tää versio justi. Että tässä oli toi, siinä olisi joku erilainen kansikotelo. Hei, tässä on muuten snapperi, perhana. Kaikki löytyy. Mutta niin kuin... Etiketti on tuolla, se lähti irti. Joo, se on semmoinen. Mutta niin kuin, eikös tämähän ole leikkaamaton versio? Se on ainoa leikkaamaton versio. Niin voi vitsi. Joo, siis tämä on, no elokuva nyt ei välttämättä esittelyä kaipaa, mutta niin kuin, saatana jees. Niin kuin. Mä olen sitten näitä, mitä sä pyysit. No niin, oi. Nyt tulee kovaa kamaa. Eli siis puhuttiin kolmoskanavasta ja sitten nimenomaan kauhukinosta, niin, mutta tämä ei ollut mulle, mä otan tästä vaan kopion koska mulla löytyy tämä, löytyy tosta, no okei, mä selitän myöhemmin, se löytyy tuolta mun yhdestä paketista, mutta niin kun, oliko tää nyt varmasti, joo, The Brave, no en mä muista, no, mutta oliko siellä vielä? On siinä vielä tuosta. Ai niin, tämä, siis tätä mä tarkoitin, joo. Joo, siis Julmakosto, niin siis tästä mulla on kanneton kappale tuolla yhdessä paketissa, mutta niin kuin tästä mä halusin. Siis tämä mä toin sulle tuolta, kun mulla oli tämä tuplana, niin sä oot tämän... Ai niin! Kansipaperi ei ole tuplana, mutta kanetti mulla on tuplana. Yes. Voit tuosta ottaa sen skannin tuosta. Woo! Niin, tästä mä otan skannin jo. Okei, mä pistän sen tohon, niin... Niin, ota tästä skannin. Mutta tämä kasetin siis saat, kansipaperi tuolta skannin. Niin siis mitä? Niin siis kasetti...
Tämän sinä haluat saattamaan kaset, jos sinä haluat. Joo, haluan, kyllä. Niin, mutta kansipaperista taas kanni, kun minulla okay. Tämä on ainoa kansipaperin tämä. Okei, no niin. Kaset oli tukka. No niin, nyt minä ymmärrän. Joo, selvä, selvä, hoituu. Mutta siinä oli nyt melkoinen potti kyllä, niin kuin, kyllä se kannattaa ottaa vieraita pohjoisista. Ui. Ja mulla on kanssa sulle jotain tossa, mutta niin kuin, en mä tiedä, me ollaan kuvattu jo niin paljon tässä, että niin kuin, mä en tiedä jaksaako, niin kuin, koska se olisi antiklimaksi verrattuna näihin löytöihin. Mutta onks vielä jotain, mitä sä haluat Suomen videofaneille kertoa tässä vielä loppuun? Se on hyvä harrastus. Se on hyvä harrastus. Ainoa vaatte tilaa vielä. No se on kyllä, mutta se on myös ekologinen harrastus, koska niin kuin, tässä kerätään niin kuin, vähän niin kuin semmoisia roskia talteen. Niin, ja historiaa. Ja historiaa, niin. Sitä mäkin olen miettinyt, että niin kuin, jos ei sitä niin kuin meidän kaltaiset ihmiset tee, niin se unohtuu lopulta. Koska kukaan valtiollinen instanssi ei sitä tällä hetkellä kyllä niin kuin toteuta. Kyllä. Ei ainakaan kovin mittavassa. Paitsi, no ehkä joku kavi, niillähän on se VHS, tai jonkin sortin videoarkisto, niin mutta mä vähän epäilen, että se ei ole kauhean kattava kyllä. Niin. En osaa sanoa, kun ei ole koskaan käynyt. Joo. Ehkä pitää joskus, mä teen jonkun video, missä mä menen sinne, väkisin tunkeudun sinne. Kuvailee, että mitä te valtio piilottelette meiltä ihmistä, herra jästäs. Kyllä siitä varmaan isot julkaisijat löytyy, Esselin niin. Varmeri. Mutta mä veikkaan, että jos mennään jokin tosi marginaalisiin, esimerkiksi jokin Euroopan vision, no ei se ole ehkä kaikkien marginaalisiin, mutta vaikka joku kolmoskanava, niin ei välttämättä niin, ole. Niin, ja meteorit ja tämmöiset, niin, tuskin kaikkia niin, löytyy. Niin. Se on vähän sellaista vapaaehtoista. Että niin, se joo, vapaaehtoista. Niin. Hei, kiitoksia Mika, että tulit videolle. Ja kiitoksia tulijaisista ja kiitoksia katsojille, että katsoitte tänne asti. Tämä varmaan tuli jo 40 minuuttia tästäkin. Joo, mutta tuli pitkä video. Ei mitään, hei. Nähdään. Moro.